Moikka Harri, ihan mahtavaa, että sait sinut tänne jeesaan vähän tätä mun lumilautailuopettelua. On vähän tai itse asiassa ei ole koskaan ollutkaan oikein taitoja, niin niitä olisi kiva oppia vähän, että miten tämän kanssa mennään. No kuinka paljon sä yleensä oot laskenut lumilaudella? No nopeasti voisi laskea, mutta kyllä siihen reilusti riittää kaikki sormet, että kyllä ei ole montaa kertaa elämässä tullut, mutta aina silloin tällöin on pitänyt kokeilla ja hakea siihen tuntumaan, mutta se on jäänyt siihen. Tehdäänkö kuule niin, että noustaan ylös, lasketaan alas, mä otan kuule videoa susta tuossa vähän klinikkaa ja joo, mä katselen vähän miten sä lasket. Tehdään niin. No ensimmäisenä päätimme Elsen kanssa lähteä laskemaan niin sanottu klinikkalasku, jossa otetaan vähän videolle kuvaa, katsotaan hänen laskemistaan, etsitään ne kehitettävät kohteet, siitä lähdetään sitten eteenpäin. Hyvät käännökset, eikö oo? Rytmikkäät käännökset? No jotenkin joo. Tuntuu hyvältä. Mutta jalat on tosi jäykät. Ylös alas liikettä ei näy juuri ollenkaan. Mä lähtisin sitä korjaamaan ihan nyt suoraan seuraavalla laskulla. Noniin. Ylös-alas liike tehostaa huomattavasti sun laskemista. Noniin, lähetään. Näetä. Lasketaan suoraan tuonne kinkaman päälle. Matkan aikana menet kyykkyyn 2 kertaa. Mä menen eilen ja tuu perässä. Joo. Noniin. Loistavaa. Se meni aivan loistavasti. No kyllä se ainakin tuntui paremmalta. No niin.